Ei hetkinen. Tammi, helmi, maalis, huhti, tauko ja nyt on jo elokuu. Ei mitään, ei me ihan täysin laakerilla ole levätty, nimittäin yhdessä polttareissa käytiin tuossa tauon aikana, tsekattaa Tesse sillä aikaa. Mä käännettiin Petraa, nimittäin hajusta päätellen Petra on lähimailla. Laulaa vähän. Tyttöni nuori. Hei! Teillä on tänä iltana nimittäin keikka tuolla Tavastelupilla. Mitä on odotettavissa? Odotettavissa iltaan asti Alavillamailla Hallavillan villahousun vaarakansalaisia varoitetaan lossien kutuajasta. Fänkikarkurit esittävät omaa tuotantoaan. Pysykää kaukana. Riku, bändin laulaja, kysytään sulta, että mitäs tämmöiset asiat kuin tahna ja puoti sulle merkitsevät? Ahaa, voi Kerttu, tätähän valmistelua. Kääkkä, no pitää vääntää puotia, että tulee tahna. No aivan oikein. Oot kuulemma imitoinnin mestari. Mitäs tämmönen? Voit sä antaa nyt pienen näyttää? Jumalauta, Ja täytyy sanoa, että nyt näyttäisi siltä, että pojat ovat tehneet tässä viimeisen päälle pahemmanpuoleisen källin. Olen odottanut mun polttareita aika pirun kauan ja nyt nää källit on hirta minulle ilmeisesti jotain mukavaa. Mä aavistelin jotain tämmöstä, mutta Hei, nyt on tilanne se, että kuuntelut aivan pihalla hommasta. Elikkä siis tää on suoraan Radiomafia Salondeitsen lähetys. Ja meillä on Funky-karkurit ja Riku täällä studiossa ja pojat otti viikko sitten yhteyttä, että järjestettekö Rikulle kunnon tämmönen polttarikälli! Yes! Elikkä siis Riku ei tiedä asiasta yhtään mitään vasta kuin täällä, joten Riku metsä ihan oikeesti naimisiin. Mee. Voi, Kettusen. Ihan semmosen 11 vuoden pikaisen seurustelun jälkeen. Joo, mutta hei, kaverit on tehnyt vaivalla Ylöripuolella kysymyksiä, niin kysytään. Joo, teillä ulkonäöllisesti muihinkin julkiksi sulla on yhteyksiä esimerkiksi, pitääkö paikkansa, että sä oot laulaja Kurren veli? Okei, jäit sateentaan! Ehkä siinä jotain sukulaista. Joo. Nyt ääneltä ja ulkonäöltä hyvin samanlaista. Aha, kiitos paljon. Missä teillä on vessa? No niin, hei. Elikkä siis nyt sä varmaan tajuat, että ei sulla ole mitään keikkaa Tavastialla. Ilmeisesti ei. Lautalla jätkä virtsattu Iiriksen nyt aivan kylpillä. Mä jotain sellaista pelkäsin vähän. Jumalauta kun tajut televisiota, jumalauta. On kaikki ilmi jätkän nautossa, niin ikuistamisen arvoiset. Mutta hei, on tällaisen tää PTV 7 päivää lehti paikalla. Jotka ikuistivat sun sitä varten. Siinä vaiheessa kun sä tajusit källin, niin oikein. Viime ilmet päällä. Täällä on kokki 13 785,6, Riku. Mikä on Tänillä resepti? Valkoviinissä haudutettua keittäjämestarin takkia ja hattua olisi tänään tässä vaiheessa näköjään tarjolla. Nopea fiilis, miltä tuntui tuolla studiossa, kun sä et tietää tän homma? Veti mie ihan hiiliseksi. Tätä ei nimittäin monesti näe. Riku hiilisenä, tarkka kuva nyt. Aiot sä vaihtaa alaa tän jälkeen? Ei onks joku kuollut? Jokainen ihminen jossain elämänsä vaiheessa niin joutuu tähän samaan röökkiin. Eli kosto elää. Ihan varma. Tiedätkö sä mitä? Nyt lähdetään sitten eteenpäin. Joo. Aivan
uskomaton juttu, nimittäin jätkät on tehnyt todella mahtavan työn, nimittäin ensinnäkin bussivuokrat ja sen jälkeen vielä taksit ja nyt päästään siirtymään täältä eteenpäin ja nyt on päästy tällaiseen paikkaan, missä kokki, 1 900 000 ja niin edelleen, en edes muista mitä kaikkea se olikaan, niin alkaa kokkaamaan täällä rauttiaseman edessä gourmet-ateriaa. Eli Riku Moilanen tekee gourmet-ateriaa täällä itämaiseen tapaan ja aiheena on tehdä 6 litraa hernekeittoa vähintään ja kaikki pitää myydä ennen kuin päästään sitten tästä eteenpäin suuriin seikkailuihin, nimittäin tästä tää startti varsinaisesti alkaa. Eli nyt jäädään seuraamaan tilannetta, mitä tapahtuu tämän jälkeen. Riku Moilanen ja gourmet-ateria, hernekeitto 6 litraa myytävänä Suomen kansalaisille, nälkäisille kansalaisille. No, tämä tästä valmistuu ihan hetki aikaa menee, mutta mun pitäis 6 litraa myyä, auttakaa nyt helvetissä. Onko koiralla nälä? Nyt olisi koiralla nälä. Helvetti nainen, kun olisi katsonut täällä. Täällä. Hassun näköinen tää Helsingin terveystarkastus. Ei näytä paljon tarkkaa hommaa. Noniin, maista etsilöidä. Eikö oo hyvä? Mä oon perkele hyvää hernekeittoa. Älä enemmän vähän minä. Viimeinen maa. Ei, mutta miksi enemmän vaan? Älä kuppi täyteen. Kuvillinen 3 markkaa. No otetaan. Noniin. Tee. 100 esiin. Ei mä mitään 3 markkaa maksa. Maksa, mistä mennihän? Ei kun 3 markkaa kuppi tää on nimittäin. Ei, mutta verotonta rahaa ei saa tämä. Se on meikäinen rosvo. Eikö mä joku liikevaihto verotonta? Joo, mutta ei me maksa. Mä maksan 2 senttiä. 2 markkaa. No se käy. Perkele, 2 markkaa enempää en maksa. No lusikka pitää vielä saada. Eikö se ei oikein? Joo. Mä oon oikein tämmösen. Oli hyvä hernekeitto! Täydän kupi, mä en oo syönyt tänään ihan säälestän pakko ostaa. Jos myy ilmaiseksi hernekeittoa, niin paikka olisi ilmassa. No hyvä aika, missä tämä asema-alue loppuu? Suoraan siirrymme sinne. Älkää toisella puolella. Aha, ja siirrymme suoraan keittämään tonne sateeseen sitten. No voiko Rikun leimata millään? Voiko hänet leimata Ei korvaan päin. Ei oo mitään sellaista vehettä, mutta voi asemapoliisit siis lähteä käymään. Niin, mutta voitteko viedä hänet itse asiassa asemalle? Jos sä lähtee tästä, niin seuraan lähtee jää pois kyllä. Ei tässä on mitään lähtöä pois, kun on hyvä keittoa keittoa. No niin. Riku kokki laittaa nyt omat maan kasaan ja... Mutta ei se on mitään kokkia, hyvä kokki. Lällistäkö tää lattialta? Laivot on vähän semmosia. Nyt Riku, semmonen homma seuraavaksi. Vähän kumaa. Hei, vielä ennen. Ai niin. Hyvä. Noin. Kampeenikin. Sit saa nousta. Tule kaikka, tänään! Hiljaa. Riku Moilander, ojennat kätesi. Molemmat kädet. Ihan jäykäksi. Aivan mahtavaa. Juuri näin. Peukalo sille pystyy. Peukalo pystyy. Ei jumala! Hyvä taita, herrat! Jyväskylän leipuri! Jarkko, me kehään vaan, sä oot tuomari. Jyväskylän leipuri! Sä et jää vähiten nyrkkeilystä, Mene mukaan. En mä pystytä. Tää on turvallisempi näin. Ja ensimmäinen erä lähtee... Vittu pojat! Lyö sä ensin vai? Vittu sehän lyö! Oi vittu jättä! On se nopea. On se sikata. Kerro kuvasti. Hei!
piilennystä. Leippuri on tällä hetkellä ehkä johdolla, pistejohdolla. Niukasti, mutta varmasti. No mitä juota? Jyväskylän Leipuri toivoo vissyvettä, aqua vissyvettä tässä vaiheessa iltaa. Hän on nimittäin varma voitostaan. Kuinka varmat ovatkaan hänet eleensä tässä vaiheessa? Hän on todella varma voitostaan. Hän ei enää välitä mistään. Hän on päättänyt murskata vastustajansa. Joo. Jyväskylän Leipuri ei kommentoi turhia. Hän vaan keskittyy hakkaamaan vastustajansa. Muussiksi hän on Leipuri ammatiltaan. Urheilujuoma. No niin. Ja seuraava erä alkanee. Kongin kumannus käy leipomaan vastustajansa. Leipo! Pikkuleipa! Hän on palastaa ne pikkuleipaa! Minuutti vielä! Jaksaa! Suojata! Loppuun asti 10 sekuntia! No niin, hyvä Niko! 4, 3, 2, 1! Kaikki! Pistevoitto! Niko Moilanen! No niin, kilpailijat, tehdään vielä! Aivan mahtavaa, tämähän on aivan selvä peli, nimittäin lähes murskaava, jotta se olisi legendaarinen. Voidaan nyt käyttää tämän todellakin voittaja. Täytyy sanoa, että tässä pelissä ehkä tuomarista oli siihen tulokseen, että ei voi löytää voittaja. Oli niin tasainen matsi. Tyttöni nuori, vie vaarensi hormaan. Hyvin kohti pitää olla pitää. Minä kansas kuoli. Vaan syksy jo kaiken voi. Ei enää koskaan. Laiskun lämpimälle. Hirveä ei koska me eloni ainaisen. En tyttöni sua tiennyt metsuriksi. En tiennyt, että valoja sä vannoit vain. Metsurin tie on pitkä ja keuharhaa. Kauheesi sun. Peloni ainaisen. Sat. Simon kanssa päätetään hevosesta. Jos me voittaa, niin me saa Simon hevosen. Jos Simo voittaa, se saa 5 kissapoikaa. Koska en vääntänyt pallikkaa. Me sanoit, että ole hyvä. Se saa 5 kissapoikaa. Ensi viikolla tulee postissa. Käydä katselemassa, mistä se löytyy. Tuolla näkyy jotain pientä tuttua nenän päätä ja hajustemmaa. Hello! Kato, oot herännyt. Samat sanat näköjään juuri heräsit. Minä arskaa nimittäin. Ja oli vähän nolompi homma, kun vappuna kun oli niin kylmä, niin peittiin nää pilkkihallarit päälle. No, mä oon herännyt jo kyllä 2 kuukautta sitten. Mutta juttu toi vetoketju kiinni. Kun sä et ole lähtenyt käppäilemään tästä. Ei se ole kenkiäkään. Sut on joku rullannut täällä. No kyllähän ne vähän veteli tosta tietysti kenkää ja lompakkoa ja muuta, mutta mä ajattelin, että tarpeeseen viivättys vievät. En sitten ruvennut rähisemään tässä kumminkaan. Hankala se on nimittäin tämmöisellä helteellä pilkkihallarilla heilua. Mä sain äsken kuulla sellaisen puhelun, että pitäisi lähteä toisen meistä nyt sitten tai molempien reissun tonne Alabamaan. Ja musta tuntuu, kun kerran mä oon tämmönen yksikielinen ja kaksimielinen ja sä oot tommonen kaksikielinen ja se on sun heiniä.
Nyt kun mun heti pitäisi lähteä. Oikeastaan sä voisit lähteä ihan pikapuoleen, niin saadaan sitten mahdollisimman nopeasti se tehtyä. Mutta sun pitäisi tulla sieltä vielä takaisinkin sitten. Ja vielä yksi juttu. Tässä on tän ehkä semmosia haittapuolia. Nyt on käteisvarat kuule mennyt kaikki. Onko niitä joskus ollutkaan? Niin, se on hyvä kysymys. Mutta 2 vaihtoehtoa. Sä voit joko lentää tai uida sinne. Ja kun kattelee noita sun räpylöitäs, niin ehkä sun olisi parempi kuitenkin uida. No sehän muuten multa onnistuu. Musta tuntuu, että mä lähden heti. Mä en enää jaksa sua. Ala painoa. Joo, hei, mutta muista sitten, että leikkaa mitään lyhyitä hiuksia siellä. Ei mitään skinheadia, etkä sitten ryyppää koko aikaa, vaan siellä tuot sitä rahaa tänne dollareita mieluiten. Etkä kasvata partaa, Petra. Oi joo. Hei. Ja suoritamme Citypilotti-juontajan puhelinäänestyksen aivan näillä näppäimillä. Ja tähän puhelinäänestykseen saa osallistua nopan heittämällä luvulla verkkoryhmästä 941 ainoastaan 6, 2 ja 3 alkuiset ja verkkoryhmästä 942, 3, 1 ja 5 numero alkuiset. Eli meillä on ehdokkaat tuolla ruudussa. Nyt sieltä oma numero jokaiselle tytölle ja soittakaa nopeasti. Kaikkien tyttöjen kuvat ovat olleet ruudussa ja numerot, joihin olette voineet soittaa ja äänestysaika päättyy nyt. Pyydämme sitten äkkiä tuosta tulokset ja tulokset saapuvat tuota pikaa. Kiitoksia. Ja arvovaltainen raati on päättänyt, yleisö äänestänyt. Eli täällä on, täytyy sanoa, että älyttömän suurella äänienemmistöllä voittanut tyttö numero 3, Sanna. Älyttömän suuret aplodit Sannalle tässä vaiheessa ja onnittelut Tonin puolesta, ja tässä on tietenkin kukkia. Mutta jatketaanpas heti asiaa. Hold your horses, Karpasi. Muistaaksä vielä värit? Totta kai. Punainen. Kulttuuri. Keltainen. Urheilu. Vihreä. Viihde. Valkoinen. Ei tiedä vielä mitä. Elikkä sitten vaan tosissaan asiaan, heitäpä Toni noppaa. No, mihin se nyt meni? Täällä on taas kaikki ihan niin kuin aina ennenkin. Tuu nyt pois sieltä pöydän alta ja heitä noppaa. Alright. 3. Punainen. Elikkä, täällähän olisi kulttuuria tyrkyllä. Nyt tyrkkii aivan tosissaan. No niin, vieressäni on nyt Jyväskylän kulttuurityrkkien isä, vai aivot, kuinka pitäisi sanoa? No sanotaan ohjelman vastaava, niin ollaan teille diplomaattisia virallisia. Selvä. Mistä tuli tää idea näihin kulttuurityrkkyihin? No kyllä se lähti ihan Helsingin matkalla. Mä olin menossa ihan muina miehinä sinne ja sitten tää nuorisotyöntekijät, eli suomalaisen Kari ja Reinikan oli menossa ihan muita matkoja sinne ja satuimme samaan kulkuvälineeseen ja siellä nämä herrat puhuu, että tämmönen tapahtuma olisi ihan mukava joku tämmönen kesään liittyvä tapahtuma järjestää. Ja mä sanoin, että mulla on ollut taas mielessä semmoinen, että pitäisi järjestää akustinen festivaali, missä ei käytä sähköä ollenkaan. Siitä on ollut rockbändien kanssa monesti puhetta tuolla takavuosina rockfestivaalilla, että tarvittaisiin tämmönen niinku tapahtuma, missä ei olisi niin hirveästi meluun perustuva. Ja sitten löytiin viisaat päämme yhteen ja West City Project palkkasi mut ohjelman vastaavaksi. Ja mä oon nyt sitten kerännyt tähän 4 päivän ajalle esiintyjä oikeastaan musiikin, tanssin, urheilun, kaikkien tämmöisten alueiden piiristä. Elikkä jokaiselle jotakin. No miten sitten, ootteko te suunnitellut, että tästä tulisi jatkuva perinne vai onko tää nyt vaan tää yksi kesä? Ehdottomasti, jos vaan yhtään saadaan niinku lähelle 0 pistettä tätä budjettia, niin ensi vuonna ja sitä seuraavana vuosina jatketaan. On meillä itse asiassa jo semmoisia tiettyjä perushahmotuksia ensi vuodelle niinku linjoissa, että mitä musiikkia ja minkälaisia tapahtumia. Että tässä on nyt yksi vaihtoehto, että minkälaisia paikkoja Jyväskylästä löytyy, missä voi kaikkia järjestää. Että semmoiset, mitä Jyväskylän talvi ja kesä on pitänyt kongressipaikkoina ja muina, mitkä on yleensä semmoisissa paikoissa, mihin kukaan löyä, niin me niinku osoitetaan, että tämä kaupunki on täynnä niinku tämmöistä sykkiviä paikkoja, missä voi järjestää kaikkea aerobikista, vatsatanssia ja kaikkea sitä välillä. No osaatko yhtään sanoa, että tuleeko tää kulttuurityrkyt laajentumaan vai yritettekö te pitää sen saman kokoisena kuin se nyt on? No mä luulen, että päivämäärät, eli 4 päivää, niin ei sitä voi hirveästi venyttää, koska sit se menee jo vähän silleen, että tämmöisellä porukalla on aika mahdoton pitää kasassa kaikkia juttuja, mutta tää 4 päivän sisään sitten haetaan erinäköisiä muotoja ja
Mä luulen, että ensi vuonna tulee taas uudet paikat, että voi olla tulee hivenen lisääkin, mutta tää perusmuotti on joku tämmönen sanotaan 3-5 päivää, se on ihan maksimi. Tää peruslähtökohta on semmonen, että niinku mahdollisimman ruohonjuuritason festivaalin niin tämmöisessä betonilähiössä kuin voi pitää, että se on niinku se idea, että me ollaan siellä yleisön seassa, että ei me olla sen kummosempia kuin ne osallistujat, ketkä yleisöjoukossa niinku osallistuu tähän juttuun. Ja meillä voi tulla juttelemaan, esiintyjillä voi mennä pyytää nimmareita ja juttelemaan. Tää ei ole niinku missään rockfestareilla, että yleisö ja esiintyjien välissä on 50 metriä tyhjää tilaa. Tässä on just idea, että tehdään yhdessä tätä juttua. No, eli ei muuta kuin suut auki ja vaikuttamaan. Niinpä. Mikäs se on tällaisena kesähelteisenä päivänä Jaakko Tepon Ruikonperän multakurkun lantrinki tällaisena kesähelteisenä päivänä? Lantrinki? No Jaffa, me tuossa äsken käytiin juomassa, mutta saa nähdä nyt sitten illan mittaan, että miten tässä. Jos ne aineet muuttuu. Paljon noita tuttuja tuossa näkyy olevan ja olisi ollut ainettakin tarjolla, mutta ei näin virka-aikaa voi lähteä niitä vielä näin päiväsaikaan nautiskelemaan. Iltaa myöten katsotaan, jos tähän tunnelmaan pääsee. Kuinka paljon keräs porukkaa, kun sä olit tämän päivän aloituspäivän pääesiintyjä, niin miten Jaakko Teppo keräs porukkaa tähän? No kyllähän tässä monenlaista porukkaa on ollut. Niin kuin mä sanoin, lomalaisia ja humalaisia ja semmosia. Että ihan normaalisti varmaan ihan kivasti täällä on ollut kaunis päivä ja porukkaakin on vetänyt nämä hommat. Minkälainen insinöörivitsi löytyy ensimmäisenä mielestä? En lähtisi insinööristä kovin voimakkaasti vitsailemaan, kun itekin on se koulun käynyt aikoinaan. Joo. Ja tänä iltana on sitten esiintyminen tuolla Redneckissä. Minkälaista tarjontaa on siellä? No siellä otetaan sitten enemmän tätä, niin tätä ehkä tulee jonkun verran sitäkin Hameen alapuolelta vähän sellaista huumoria. Tässä kadulla nyt pitää olla aika fiksusti ja tässä on niin monen sortista porukkaa, niin tässä ei niitä Ruikonperän, niitä Jukka Kajavan lempivitsiä voi oikein heitellä. Mikäs on Jaakko Tepon ominta Jaakko Tepolle? No, kaikenlainen semmonen vähän, on rakasta semmonen tietysti aina syrjäpuolen kulkijoiden kanssa vähän enemmän tässä elämässä on ollut, että semmonen niinku kansasta lähtevä järkevä huumori. Milloin Jaakko Tepolla on tasavuotissynttärit, eli milloin Jaakko Teppo syntyi? 53, eli 93 on... Ei helvetti. Niin, 93 oli jo. Täytettiin 40, joo, että kyllä tässä jo kohta oli. Jaakko Teppo ollut sitten ihan alusta lähtien mukana vai syntyykö tämä idea vasta sitten myöhemmin? No joskus 17-vuotiaasta lähtien mä oon tehnyt tätä, että kyllä tässä on jo pitkä taival takana. No niin, missäs poikien polvisuojat on? Ei ole vielä tullut hankittua, kun harrastanut vasta varttitunnit uutta lajia. Elikkä ensimmäistä kertaa luistimilta. Miltä tuntuu? En mä tiedä, on tää vähän erilaista kuin jäällä luistelu, mutta ei tää nyt niin vaikeeta ole, miltä ehkä näyttää. Eikö tää aika vaarallista, kun teillä käy tosiaan noita suojaa? Eikö tässä ole sattunut järjestäjille pieni fiba? Oissa ne hyvät olla, mutta aika kallista varmaan hankkia 40 parikunta suojukseen. Eikä tässä niin kovaa pääse luistelemaan. No mitä mieltä muuten olette tästä ideasta, että järjestetään tällaisia, että saa kokeilla uutta lajia ihan ilmaiseksi? On tää ihan hyvä, varmaan monella ei ole varaa ostaa tämmöisiä luistamia. No nyt tuleeko mieleen mitään muuta sellaista lajia, mitä voisi tällä systeemillä kokeilla? En mä nyt oikein tiedä. Jäkistää mieleen. On tää hauskaa kokeilla kaikkea. No miten ootteko te tullut tänne ihan pelkästään tämän luistelun takia vai onko tuolla aerobikilla osuutta asiaa? Ei tuo aerobikki nyt sillä, tuo koripallo kanssa. Koripallo ja muutenkin paljon tulee ihmisiä tänne. Että tuollaiset hyväkroppaset naiset ei kiinnosta alkuunkaan? Kyllä tietenkin kiinnostaa, ei se siitä. Pikkusaana kiinnostaa. No niin, koittakaa pysyä pystyssä. Joo. Kiitos. Moikka, onko tää kulttuurityrkyt justiin alkanut? Miten on tyrkkinyt ihmisille? Ihan hyvin, niin kuin näkee. Onko tää lisännyt teidän asiakkaita? No, täytyy sanoa, että kun tämmönen hellepäivä, ei sitä vielä huomaa, mutta sanotaan, että huomenna varmaan lisää, kun meillä on illalla toi Pedro Hietanen ja Emma Anuminen, niin varmasti lisää. Niin tarkoittaa se sitä, että kun on hellepäivä, niin silloin vähemmän asiakkaita? En vaan, mä tarkoitan sitä, että niin noi tyrkyt ei nyt
niinkään vaikuta siis silleen, että huomaisi, että niiden takia meillä on ihmisiä nyt, vaan se, että se on tää helleet. Kuinka paljon sulla on enemmän asiakkaita silloin, kun on tämmöinen aurinkoinen päivä? Paljonkohan tässä olisi paikkoja. Tässä on reilu 100 paikkaa, niin on sanoa, että sen verran enemmän. Että... Elikkä 100 plus 100. Ei kyllä se huomaa silleen, että ihmiset niinku jää istumaan ja ne jää pitemmäksi aikaa ja tässä niinku vaihtuu asiakkaat, että voi sanoa, että ei kassakone kauaa hiljaa ole. Monta kertaa sä oot ite kärtsänyt tässä, kun sä oot auringossa päivä? No en oo tässä kärtsänyt, mä oon 3 päivää kärventelin muualla, että tässä... Ai vielä jaksaa lähteä rannalle tai aurinkoon vielä päivän tässä auringossa? No ei, kun mä oon järvellä, siellä on kyllä mukavaa. Jees, yksi torstai-illan kohokohdista on juuri alkamassa. Mitä täällä tapahtuu? Täällä alkaa sellainen ainutlaatuinen elokuva, Woodstock Night, 25-vuotisjuhlaleffa. Olemme saaneet Lontoosta kopion. Minun tietämäni mukaan samassa viikonlopussa vain 3 paikkunnalla ympäri maailmaa tapahtuu tämän leffan esitys. New Yorkissa, Los Angelesissa ja Jyväskylässä kulttuurityrkyillä. Eli nyt on Jyväskylässä aivan uskomaton mahdollisuus nähdä siis tällainen elokuva, mitä ei näy kuin ympäri maailmaa 3 paikkaa. Näin tapahtuu. Kuulin tänään sen jutun ja todennäköisesti pitää paikassa. Kyllä näitä kopioita näkyy tietysti muuallakin aika paljon, mutta nyt samaan aikaan, tämän juhlaviikon aikana, niin ei ole 3 paikassa. Kuka on pistänyt tällaisen organisoimaan? No, Jyväskylän kulttuurityrkyt. 3 vapaa-aikaviraston työntekijää, jotka pyörittää tätä rulettia, plus Timo Lievenmaa meidän lisäksi. Mitä sä on järjestäjänä kommentoista tässä vaiheessa kulttuurityrkkiä? Minusta tuntuu ainakin, että ihmiset ovat erittäin tyytyväisiä ja tämä tarjonta on ollut niin uskomatonta, että tämä on ihan ainutlaatuista ja uutta jyväskyläläisille kulttuurin nälkäisille ihmisille. No kyllä mekin on yllätytty kovasti ja me on saatu tosi kovaa ja myönteistä palautetta ihmisiltä ja tätä on odottaneet monta vuotta Jyväskylään ja yli odotusten on kyllä tullut hyvää myönteistä palautetta. Me on nyt innostuttu kovasti uusista ideoista ja suunnitellaan jo ensi kesää kovasti. Onko tämä nyt kuitenkin sellainen tapahtuma, mikä tulee syrjäyttämään kaikki muut tapahtumat? Ei missään tapauksessa, vaan tämä täydentää Jyväskylän kulttuuritarjontaa. Meidän lähtökohta on nimenomaan se, että me tuodaan kävelykadulle ja keskustaan lähelle ihmistä uusi juttu, uusi festari, joka antaa vaihtoehtoja nykyisten instituutioiden lisäksi. Tämä ilmeisesti kuitenkin vielä kaiken kaikkiaan niin lähentää ihmistä ja kulttuuria ja sanotaanko tällä tavalla, että se tuo eri ikäluokkia yhteen? Pitää paikassa. Me itse tietysti kunnallispolitiikassa mukana olleena olen pitkään jo valtuustotasolla toivonut sitä, että keskustan kehittämistä kun puhutaan, niin tässähän nimenomaan asukkaiden ja virkamiesten ja tällaisten tahojen kanssa vuoropuhelu käy parhaiten kulttuurin kielellä ja nyt se on tapahtumassa. Tämä on läpimurto uudelle tavalle kohdata ihmiset ja saada tällainen hauska, positiivinen, iloinen kulttuurifestari, ei mikään ryppyotsani. Todella suomalaisetkin voi pitää hauskaa ihan kivasti. Eli tässä on tavallaan sellaista tietynlaista brasilialaista henkeä jo tässä kadullakin. Kyllä, ja kuule lisää on tulossa. Ja toivon mukaan nämä säät mahdollistaa tällaisen kivan karnevaalin. Ja Ainolassahan se päättyy oikein sampakarnevaalityyppiseen akustiseen festariin, jossa todella on tarjolla kaikkea jyväskyläisille. Nyt mällätään ihanilla asioilla. Hyvä, kiitoksia. Ole hyvä. Täällähän sanoo edelleen tyrkyllä. Joo, mutta nyt tää tyrkyllä oleminen saa riittää, vaikka Jyväskylä oli toivottavasti mukana jatkossa lisää. Aivan, ja kaikkea muutakin mukavaa jatkossa seuraa nimittäin Citypilotti odottaa kyllä aktiivisesti valppaana. Täällä teidän postia, eli Sanna ja Toni lähtee heti liikenteeseen, kun jotakin mielenkiintoista ilmenee. Meille vaan tietoa siitä postitse tai faksilla, niin homma toimii. Okei, Osoite on Jyväskylästintä Oy, Citypilotti, PL1, 40101 Jyväskylä. Ja faksinumero pitää näppäillä 611720. No sehän tuli näppärästi, pian nähdään. Se on muuten moi.